No niin, morjesta ja hyvää keskiviikkopäivää kaikille. Niin lähdetään tässä, avataan muutamat pakat ja Milestone-setti ja Primetime-setti, mutta katsotaan mitä täällä hutissa oikein on tapahtunut. 10 päkki, sitten oli kova nyt pyhien jälkeen, että kortteja tuli siellä Fleurin, Milestone, Jordan Stahl, Torton ja Patrick Kanein Evo uppas 93 meillä. Ja sitten Prime ja Hubbard, Raisati uppas meillä 91, Eichel ja sitten McDavid uppas meillä 95 myös. Niin. Sitten oli nämä Spessu-legendat. Sitten tosta nyt ensimmäinen päivä kun se pelattiin heti, niin tää talviklassikko, niin siitä 3 tähtipelaajaa parhaimmat siinä. Ja sitten oli näitä jotain Kanadan näitä junnuja ja joo, ja sitten oli tää kohuttu, mistä nyt on hirveästi saanut viestiä, että nyt kun se uppas täyteen, eli siitä tulee 10 kontrapelaajaa, 5 collectionia, 92 joululegendaa, 86 plus joku rare-pelaaja. Et 110 miljoonaahan se oli se täyden raja, niin vähän utopiselta kuulosti alun perin, kun se pysähtyi, niin että oltais mennyt tappiin, mutta tää on EA. Joo. Ja sitten nyt kun se niin Olevinan sulkee 3. päivä päättyy, niin en mä nyt oikein siihen usko, jos setissä on tällä hetkellä 1 vuorokaus 6,5 tuntia, eli 4/5 tammikuuta puoleen yöhön kestää setitkin, niin miksi vitusta sulkee 3. tammikuuta? Ja sitten monet sitä huhuilee, että 8. tammikuuta tulee ne. Mut ei sitä ainakaan EA:n sivuilla lukenut, niin mä en siihen ota kantaa, koska en tiedä niin. Mut joo, tämmöset uutiset tässä oli niin. Lähdetään tossa nuo perinteiset nää maanantai viikkodeluxe ja sit nuo Milestone ja Primetime setti, niin avataan nää tästä näin, niin oishan se jännä, jos sieltä tulisi joku kovaa, mutta vähän on semmonen tunnelma, että kun viime uuden vuoden videossa saatiinkin yhteensä 11 Evoa näistä päkeistä ja yhteensä 14 Evo-videoille, niin en mä tiedä tarvisiko täältä tulla Katri. Mitäs muuta, Perry. No niin, Primetimea tullut korttia. Mikä on 3 rare. Boyle. Joo. Sitten jäänyt kun Primetime kortti jäi käteen, mitäs täältä toisesta. No niin, Dubnikki. No niin, oho, Mark Scheifele 90, jes. Tää on ihan Kuhtoon S2, jos tästä 5 tonnia sais vittu myytyä, niin kun miettii tämmönen 90 aikoinaan saanut 200 tonnia, niin ja sitten Pearsoni 3 rare, niin oikos täällä muuta? Joo, no se oli semmonen pakko. No avataan sitä Milestone ekat järjestyksellä kumpi ekana avata, niin ei hajuakaan mitä siellä on. Niin Greg Anderson, eli pikamyyntikorttia, joo. Sitten Primetime-setti. Mitäs täältä? Sam Pennetti samoin. Pikamyynti, mut pistetään kokoaminen. Joo, se oli semmoset pikkupakat avattiin, niin
Sitten ihan tiedotusasiaakin tuosta nyt tulevista päivistä tällä viikolla, tai no varmaan tällä viikolla todennäköisesti, niin tänään kun vanhenee 3. tammikuuta tää striimaus, mikä tää nyt olikaan, tää yksi rike niin sanotusti, niin se 3 kuukauden estot, niin tänään se vanhenee, eikä todennäköisesti huomenna torstaina 4. tammikuuta pystytään taas striimailemaan ja Fortnite olisi tarkoitus aloittaa treenailemaan siinä striimissä. Katsotaan, että miten huomeniltana jaksaa, mutta viikonloppuna ehkä mahdollisesti sitten paremmin. Että katsotaan, miten menee vapaapäivät viikonloppuna. Mutta joo, tää oli tämmönen nyt vaihteeksi vähän lyhkäisempi video, niin se on, toivotaan palataan piakkoin striimauksien merkeissä nyt sitten. Niin. Mut joo, se on kiitoksia ja hyvät loppuviikon jatkot ja se on moro.